Ensinnäkin kiitoksia emännälle hyvistä tarjouksista, taputettavaa. Ja nyt meillä on tuota aika, kiitos Raili. Ja Raili on meillä ollut vakio emäntänä tässä kodissa Kristallin virralla, kun on pitoja pidetty ja hän on ollut meillä luottoemäntänä. Ja nyt toivoisin, että kaikki näki sitten tänne taululle, koska tänne näytetään laulusanoja, muun muassa tokihan jotkut saattaa niistä olla niissä lauluja virsikirjossakin, mutta lähtökohtaisesti tänne laitetaan tänne nämä sitten nämä laulusanat. Ja nythän meillä on kaksi musiikanttia, toinen on veljeni Martti tuossa viulun kanssa ja Olavin veli siellä. Sanonpa nyt vielä sen jännän soittimen nimi. Kidonel on Olavi. Se on omatekoinen peli, eikö niin? On. No niin, hyvä. Ja nyt sitten tämän kuluessani Olavi ja Martti musiikkipuolesta huolehtivat ja Olavi taitaa vielä sitten puhuakin, mutta se jää vielä tässä vaiheessa. Niin. Minä käytän ensimmäisen puheenvuoron ja sillä tavalla sitten, mutta olette vielä sydämessä tervetulleet kaikki tänne ja olen hyvin iloinen, että olette kutsun vastaanottaneet. Tokihan tässäkin kävi niin kuin Raamatussa sanotaan, hän kutsui sinne monta. Kaikki eivät suinkaan ole tulleet syystä tai toisesta, mutta on hyvä, että niin. Miksi eivät ole tulleet? On ollut esteitä. On sairaus tai joku muu este. Mutta minä ajattelin, että teilläkin on saattanut olla joku este, mutta te olette voittaneet esteet ja raivanneet pois ja sen takia te olette tänä päivänä täällä. Ja niin kuin Kaima Väinö jo usein sanoi, että Herra on teidät kaikki lähettänyt tänne. Jos Herra on teidät lähettänyt, niin ei hän ole turhaan lähettänyt sieltäkään 100 kilometrin päästä. Hänellä on jotakin annettavaa teille ja meille kaikille. Ja niin kuin sanoin äsken, niin meillä on tässä Jumalan sana tahto olla keskeisenä ja todistus Jeesuksesta ja että kehutaan Jeesusta. Ja sillä tavalla sitten saamme olla Herran tahtoa siunataan meitä sanansa ääressä. Mutta ehkä on hyvä ja syytä aloittaa tällä laululla, joka oli siinä esitteessä. Kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta. Hengellisellä puolella eli siinä jälkimmäisessä osassa 3, 3, 3. Ja pystykö, Martti pystyy sen säästämään, entäs Olavilta? Voitko sinä yhtyä tähän säästykseen? No, odotetaan, kun Olavi pääsee myöskin mukaan. Kiitos sulle,
Kristuksen Jumala vain. Kiitos, että aina muistat, autat mua tussissain. Kiitos sulle, kukkasissa, jotka teilläin kuulisin. Kiitos myöskin. Herrasulle annan ikikiitoksen. Tämä porukka tahtoo varmaan yhtyä tähän lauluntekijän sanoin. Kaikesta on Herrasulle annan ikikiitoksen. Eihän se aina ole helppoa, mutta kyllä se otollista on kiittää Herraa. Ja Herra asuu kansansa kiitoksessa. Mutta nyt me käymme rukouksen, että Herra olisi meidän keskellemme. Niin Herra, sinä olet luvannut olla niiden keskellä, siellä missä kaksi tai kolme on sinun nimesi kokoonnut. Nyt on eri puolilta tullut veljeä ja sisaria tänne meidän kanssamme kristallivirralle sinua kiittämään ja ylistämään. Nyt syntymäpäivien johdosta Kaari ja Leo ja minä, me täytämme vuosia näinä aikoina, Herra. Ja tahdomme juhlistaa sinun sanasi viljelyllä tätäkin merkkipalvelua, Herra. Kiitos, että tähän asti olet meitä auttanut ja me haluamme, että sinä tästäkin lähtien kulkisit meidän kanssamme. Ja että me voisimme laulaa yksin en kuuli en hetkeäkään vierelläin aina mä Jeesuksen näen. Kiitos, että sinä vapahtajat uskollinen ja sinä et jätä etkä hylkää meitä. Siunaa sinä tämän sananviljely tilaisuus. Me kiitämme siitä, että näin paljon olet koulunut meitä sinun sanasi ääneen. Jeesuksen nimessä. Aamen. Niin me tosiaan tässä olemme kristallivirralla. Kuinka moni teistä on eka kertaa täällä? Noin moni. Oi, tervetuloa kaikki tänne. Ja tämähän on rakennettu, tämä rakennus 2000. Ja me koimme silloin Juuvassa, että meidän aikamme siellä on lopussa ja meidän pitäisi lähteä johonkin, mutta emme tienneet mihin lähteä. Piti vaan lähteä. Ja me etsimme tätä järvenrantapaikkaa, joko valmista rakennusta järvenrannalla tai sitten tonttia. Kuljimme Varpaisjärven ja Mikkelin välillä, muun muassa Haukivuorella käytiin katsomassa sitä rantapaikkaa. Ei löytynyt sopivaa. Sitten täällä sitten tästä löytyy naapurista, eli kun me Juvassa asuttiin, niin Kaavilla sitten löydettiin tämä paikka. Ja tämä no, paikka... Sanoin, että joskus tultiin jostain eikä löytynyt. Joo. Sitten kun tultiin kotiin, niin avasin Savun Sanomat ja sanoin, että isä täällä. Kyllä, ja se tuli ja meillä oli se haku päällä, niin se oli melkoinen pettymys aina, kun tultiin tuolta hakumatkalta ja ei löytynyt ja silpi maassa palattiin. Ja sitten oli jo syksy niin pitkälle, että päätettiin, että nyt ei enää etsitä, että sitten ensi suvena sitten jatketaan tätä etsintä. Mutta yhtä kaikki pyhän päivänä me tultiin eka kertaa katsomaan tätä ja kun tulimme tuohon pikkumäkeen, niin ei tämä on meidän paikka. Tämän Herra haluaa, että me otamme tämän ja hyvin pikasti lyötiin lukkoon tämä paikka ja siitä lähtien meillä ei ollut epäilystäkään, etteikö tämä olisi meidän paikkamme ja Herra meille tarkoittama luottu maasolta näin hienosti. Ja tällä tavalla sitten me olemme saaneet asua jo 15 vuotta tässä paikassa kristallivirralla ja Herran armosta ja hän on antanut meille tämän paikan. Ja silloin oli niin tämä kiitosmieli esillä ja mielessä, että minä ajattelin, että
että tuota, pistetään tuonne rakennuksen yläpuolelle, tuon eteisen yläpuolelle oikein tekstillä, että tuota, auringon noususta sen laskuun saakka olkoon Herran nimi ylistetty. Minä suunnittelin tosissaan semmoinen laita, että ihmiset tietävät, että siellä asuu uskovia ihmisiä. Mä äiti vähän olla vastaan sitä ja se jäi sitten laittamatta. Mutta se oli alkuperäinen suunnilma. Auringon noususta hamaan sen laskun olkoon Herran nimi ylistetty. No ei se aina ole ylistys ollut tuota päällimmäisenä. On tässä ollut sitten sitä vaikeitakin aikaa on ollut tässä välillä. Ja tuota, mutta itseäni on hyvin paljon lohduttanut vanhat virret juuri kärsimyksen aikana, kun on moni ollut perheessä sairaana, sairaalassakin, ja silloin kun yksin olen ollut kotona, niin minä olen tuolla makuuhuoneessa, siellä on vanhoja virsiä veisä. Yksi niitä, jotka on syvästi minua lohduttanut, on Sua ahdistuksen tiellä 362. Tämä Hagen Spekeli, ruotsalaisen armoitetun runoilijan virsi. Sua ahdistuksen tiellä. Minä sain sieltä vertaistukea, niin kuin hienosti sanotaan. Ja monesta muusta virrestä nämä vanhat virret voi kun ne lohduttaa syvästi. Ja olette varmaan itse kukin kokeneet sen, että niissä on niin syvä sanoma. Ja kun ajatellaan sitä, että miten tosiaan on ollut hyvin vaikeakin tilanne joskus meillä terveydellisesti, niin tuota, teille on tuttu tuo, että Herra on antanut jatkoaikaa elämään. Mitenköhän moni teistä on kokenut tämän? No niin, main. Se on ajatella hyvin. No veli tässä on ja ehkä toinenkin veli on viime aikoina kokenut sitä ja tuota, sisarussarjassa on saatu kokea, että Herra antaa jatkoaikaa. Muistatteko Raamatussa erään, joka saa jatkoaikaa aika paljon? Niin kellekö antoi? Hiskia. Kuningas Hiskia. Jesaja tuli ja sanoi, että toimita talosi, sillä sinä kuolet. Sinä parannut, sinä olet parantunut tuosta säästä. Ja kun tämä mursi tämän Hiskian, sanoi, että minä olen niin alttisti ja hartas sinulla palvelu, että nyt kun minun on lähdetty, nyt kun minun majani puretaan. Muistuu mieleen sieltä Otto Häkkinen Kurkisen saarista maallikko saarnaaja, niin hänellä oli sydäntauti. Hän sanoi, että purkumies on jo katolla. Otto on jo pois ja Vihtori on pois ja moni Herran palvelija siellä avioilla. No niin, tuo valitti tuo Hiskia, että nyt minun majani puretaan. Mutta ajatelkaas, Herra armahti tätä ja Jesaja sai vielä hyvän viestin tuolle Hiskialle, että kuule, 15 vuotta tulee lisää aikaa. 15 vuotta. Miten täällä moni nosti käteensä kanssa, kun minä kyselin, että eikö se tunnu, että se on suuta armoa tuo, kun saa lisää aikaa. No meilläkin tässä kodissa, ajatelkaas, Lailalla todettiin kasvain päässä. Oli vaikea saada sitä selville, mistä hänen ongelmansa tuommoinen pyörtyminen, kaatuminen johtui. Kauan tutkittiin, kunnes sitten Tatiselle sydäntä tutkittiin muun muassa paljon. Sydänspesialistit Joensuussa ja sillä tavalla. Mutta sitten saatiin selville, että päässä on kasvain. Kananmunan kokoinen kasvain. Ja vielä vaikeassa paikassa. Matti Luukkonen leikkasi sitä ja hän siinä ennakkohaastattelussa sanoi, että kuulkaas rouva, teillä on kananmunan kokoinen kasvain päässä. Ja sitten se on vielä vaikeassa paikassa. Ajatelkaas, milloin tämä tapahtui. 1996. Eli ensi vuonna tulee 20 vuotta. Ajatelkaa, miten Herra on antanut äidille jatkoaika. Ja minulla itselläni taas oli syöpäleikkaus 05 lokakuussa, eli tänä vuonna lokakuussa tulee 10 vuotta siitä. Ja Herra on auttanut minullakin jatkoaikaa. Eikö minulla ihmeellinen Jumala ja vapaa? Antaa terveyttä ja minunkin sukulaistani on. Miksi tuon on vaikeasti sairaassa, Herra on antanut jatkoaikaa. Tällainen ihmeellinen Herra meillä on. No tuota... Sydänleikkaus. Niin, minulla oli sydänleikkaus. Ja sinullakin oli, Kaima Väinen. Minulla oli lokakuussa 12 oli sydänleikkaus. 5 ohitusta.
hiisovitusta. Ja kaiken tämän Herra on auttanut ja saan vielä näin olla. Näin olla tuota. Saanko minä tähän? No niin, Kari. Vapun lähtenä päivänä 14 vuotta, kun työtä lähti pois kokonaan suusta, lääkäritetty uudet työtet. Sanoin, että MRA ja SRA et pysty sanomaan. Vapulaiset menee, ei mennyt. Jeesus sanoo, aina mennä palataan. Aamen. Kiitos, Herra. 14 vuotta tulee toisen työtä. No niin, Kari toi oman todistuksensa, hänellä on syöpäongelma kanssa ollut. Ja tuota, ajatelkaa, joskus on herännyt, hän käytti tällaista sanaa, että tuo seurakunta on niin kuin lasaretti, se on niin kuin sairas huone, jossa Herra hoittaa. Ja kyllä se on syöpäsairata, mutta ennen kaikkea syntisairata ja tahtoo hoitaa. Olet sinäkin, saat olla sairas mieleltäsi ja fyysisesti ja miten tahansa, mutta muista, että Jeesus on paras lääkäri. Ei sen parempaa tohtoria löydykään kuin Jeesus. Erässä nuorten laulussa sanotaan, onko syömys väsynyt ja sairas, kerro se hälle. Eli kerrotaan Jeesuksen nämä sairaat ja ongelmat. Hän tuntee meidät ja ymmärtää meitä. Meillä tässä Missio Savossa, Savo-Karjalassa, huomatkaa Sakaria merkitsee juuri, että me on, toimitaan sekä Savon että Karjalan alueella. Me on etupäässä Pohjois-Savossa ja etupäässä Pohjois-Karjalassa. Mutta Herra on näin antanut meille tämän työkentän ja me haluamme toimia kristityt yhdessä lipun alla. Äsken minä mainitsin siitä, että minä en tiedä mitenkään Radio Neissä tämä tulkitaan teologisesti. Onko se tätä, että ylirajojen, mutta meillä se on ilman rajoja, koska hebrealaiskirje 2.14 sanoo, että purki sen erottavan väliseinän vihollisuuden. Se on purettu uskoven väliltä, ei ole tätä väliseinää olemassa. Siksi meidän ei tarvitse sitä hyväksyä. Me sanomme, että ilman rajoja. Ja tämä on meidän periaatteemme. Mutta me olemme noin 10 vuotta muodossa tai toisessa toimineet, mutta mitä te luulette, onko tämä aate, miten on mennyt eteenpäin esimerkiksi Karjalassa ja Savossa? Miettikää omaa seutukuntanne, miten tämä aate on mennyt eteenpäin kristityt yhdessä. Onko ongelmia ollut? Hiljaisuutta. Ongelmia on ollut siellä Outokummussa päin. Onhan se ne Miki jo kertoo. Outokummu. Niin mitenkäs, anteeksi? Niin, se Outokummun nimi jo kertoo, että ai siellä jaa. On ootteko, outoja ihmisiä kunnissa. Outoja ja muukalaisia. Miten se eräs? Niin. Oli vapahtajalle pikku ongelmia. Kellä? Vapahtajalle. Niin joo. On vieras muukalainen, mä aina päällä maan. On kotini, ei täällä alhaalla olekaan. Ylhäällä koti mulla on luona Jumalan. Autuuden rauhan maassa mä sinne halajan. Oi kotirakkahin, en löydä vertaa sulle, mä missään päällä maan. Tämä laulu jäi mulle mieleeni. Urho Muroma laulusta Raamattu-opistolla siinä Kristuskuvan alla, se on joskus 60-luvulla. Hän laulusta sitä niin hartaat. En löydä vertaa sulle, mä missään päällä maan. Se syöpii minun mieleni ja samalla nuo vanhan sielun paimenen kasvot syöpivät mieleni. Hän lauloi tätä sitten viimeisillä vuosilla. Uskova on muukalainen, älkäämme unohtako sitä. Ja ehkä me pyrkikö pääsemään tästä muukalaisuuden viitasta, se on meidän osamme, että maailma teitä vihaa. Ja jos te olisitte maailmasta, niin maailma rakastaisi, mutta koska te ette ole maailmasta, niin maailma vihaa. Me puhumme yhdestä seurakunnasta ja nyt äskettäin tuli esille se, että 15 vuoden aikana, huomatkaa, lähimmän 15 vuoden aikana, uskonnollisten kuppikuntien määrä on kaksinkertaistunut Suomessa, ajatelkaa. Tästä me voimme päätellä, miten tämä meidän aatteemme menee eteenpäin, huonosti menee. Kaksinkertaistunut näitä kuppikuntien määrää. Ja meidän ei tule outoksua sitä, jos meillä on vastatulta. Mutta niin kuin meidän yksi tunnus on, että elävät kalat uivat
vastavirtaankin. Elävät kalat uivat vastavirtaan. Meidän ei tarvitse poliitikkojen talouden populismissa elää, vaan me tahdomme tuoda Jumalan sanaa. Kelpaa sitä, ei kelpaa. Eli ilmapiiri on tuota vastaan. No tämä ehkä jonkun korvassa saattaa särähtää tämän Hakkain kirjan ensimmäisen luvun 9. sijaan. Te odotatte paljon, mutta se menee vähin. Te tuotte kotiin, mutta minä puhallan sen pois. Minkä tähden, sanoo Herra Sebaot. Minun huoneeni tähden, kun se on raunioina, te juoksette kukin oman huoneenne hyväksi. Onko hyvin sanottu? Juoksette kukin oman huoneenne hyväksi. Eli näitä omia huoneita on 15 vuoden aikana, ne on tuplaantuneet Suomessa. On juoksemista ja on virkeätä meininkiä ja on tuota kaiken näköistä, mutta huomatkaa oman huoneenne hyväksi. Jonkun mielestä eihän tämä ole paha, hengellisiähän on kaikki. Mutta Raamattu sanoo, että ei. Ja tämä Paavalihan tuo esille ensimmäisen korintolaiskirjeen ensimmäisessä luvussa kyselemällä vakaasti, onko Kristus jaettu. Ja me tiedämme rakkauden olemuksesta, kun Jeesus sanoi, että siitä teidät tunnetaan minun opetuslapsiksi, että teillä on keskeinen rakkaus. Rakkaus vie lähelle, eikö näin ole? Jos sinä vihaat toista, niin menetkö sinä sen viereen istumaan ja kaulaille sitä, vai miten on? Rakkaus vie lähelle, se on rakkauden ominaisuus, rakkaus haluaa olla lähellä. Jos aviopuolisolla ei mene hyvin ja rakkaus rakoilee, niin ne muuttaa erilleen. Raja-aidat merkitsevät sitä, että rakkaus ei toimi, ei tepsi. Ystävät, tänä päivänä on tämä oman huoneen hyväksi juokseminen on hyvin, hyvin vaikea ongelma kristikunnassa. Nyt kun ajatellaan tätä maallistakin yhteisöä, ja olkoon kunta tai myöskin seurakunta tai pankit tai vakuutusyhtiöt, niin kun taloudet mahdollisesti heikkeni, niin on jouduttu etsimään yhteistyökumppaneita. Lähtökohtahan on se, että jokainen haluaa olla itsenäinen. Kunta haluaa olla itsenäinen, kaupunki haluaa olla itsenäinen, riippumaton muista. Mutta sitten jos tulee taloudellinen ahdinkotila, niin pakotetaan siis yhteen. Ja lähtökohtaisesti on ensinnäkin sanoa, että tämä on tämä itsenäisyys on lähtökohta, mutta sitten on tämmöinen liittoutuminen toisen kanssa, tämä myöskin valtioiden kesken tapahtuu. Ja mikä on sitten se viimeinen sitten, josta mennään oikein kiinteästi toisen kanssa yhteen. Mikä se mahtaisi olla? On vähän vieraskielinen sana, alkaa ähtävä. No se on fuusio. Fuusioituminen. Siinä niin kuin mennään yhteen, tullaan yhdeksi. Voidaan sanoa, että kun mies ja nainen menevät avioitteen, ne fuusioituminen tulevat yhdeksi. Mutta yhdeksi lihaksi, niin kuin Raamattu sanoo. Ja näin sitten voidaan maallisella kentällä sanoa, että nämä kolme pätee. Tämä ensinnäkin tämä itsenäisyys. Toinen on tämä liittovaltio. Jotkut eivät EU-sta pian liittovaltiota, joka jää kehosta kehitystä harrasta. Mutta sitten on tämä fuusioituminen, jossa on tämä oikein intensiivinen yhteys. Ja jos me ajattelemme Raamatusta malleja, niin Laodikea-seurakunnassa se halusi olla itsenäinen ja väärällä tavalla itsenäinen, ja sillä sinä sanot, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse, etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. Sillä oli itsenäisyyttä, mutta ei oikeata sitten suhdetta myöskään lähimmäisiin. Lopun ajan seurakuntaa jotkut raamatuselittäjät pitävät, että se on Laodikean seurakunta, itseriittoisuudessa se ei etsi ja tukea muita. Kuitenkin tilanteen heikentyessä voi nimenomaan liittoutuminen tulla vaihtoehdoksi. Tällöin tulee ekumenia avuksi tässä liittoutumisessa. Eli siinä siis yhteyttä etsitään yli rajojen. Ei käydä kaatamaan rajoja, ne on pyhiä ne rajat. Ekumenian liimalla pistetään nämä eri teologisen linjan omaavat sitten yhteen, ja se on lopun ajan malli. Mutta Herran seurakunta, Ekklesia, Osmo Tiilillä käytti tätä sanaa, professori Osmo Tiilillä,
tämä seurakunta on Pyhän Hengen johdossa. Ja huomatkaa, Pyhä Henki on yhteyden henki. Pyhä Henki on yhteyden henki. Sanotaan se yhteen ääneen. Pyhä Henki on yhteyden henki. Mikäs se paha henki? Diabolus on erilleen heittäjä ja hajottaja. Huomatkaa, ne on vastakohtaisuus. Ne ei sovi yhteen. Diabolus on erilleen heittäjä ja hajottaja. Pyhä Henki yhdistää uskovat Kristuksessa. Tämä tapahtuu, huomatkaa, fuusion kautta. Fuusion kautta. Se on täydellisesti yhtä. Fuusioituminen tapahtuu Kristuksen ruumiin välityksellä. Uskovat fuusioituvat sekä Kristuksen että toinen toisiinsa. Nämä liittyvät kiinteästi yhteen. Fuusioituminen toteutuu sekä Kristuksen ruumiin jäsenyydessä että Kristus viinipuun oksana. Siis tämä on ihan sama asia. Kun olet Kristuksen ruumiin jäsenänä, sinussa on tapahtunut fuusioituminen Kristukseen. Ja kun on Kristuksen viinipuun jäsenenä, oksana, viinipuussa, jälleen on fuusioitumista kysymys. Siis elimellisestä yhteydestä. Mites Paavali kirjoittaa Korintolaiskirjassa, mutta te olette Kristuksen ruumissa kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ja sen kirkkauden, jonka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, että he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä ja sinä minussa, että he olisivat täydellisesti yhtä. Huomatkaa, uskova ja Kristus on täydellisesti yhtä. Se ei ole ilman fuusioitumista mahdollista, ei lainkaan mahdollista. Ulkonaisesti voidaan Jeesusta seurata, mutta tämä täydellinen yhteys edellyttää tätä fuusioitumista. No nyt tämä yhteyspyrkimys, siis me toimimme tämän kristityn yhdessä lipun alla. Mitenkä se on mahdollista, kun 15 vuodessa on tuplautunut tämä karsinoiden määrä? Onko se lainkaan mahdollista? Jotkut ovat sanoneet, että suuret keksityt ne on monta kertaa hyvin yksinkertaisia. Ainakin jälkiviisalle ne on yksinkertaisia. Ja kyllä minä sanoisin, että tämäkin on varsin Raamatun mukaan varsin yksinkertainen tämä tie yhteyteen. Vaikka joku sanoo, että ei se ole mahdollista, se on vouhutusta. Otetaan vouhutusta puhua yhteyteen. Kolme asiaa vaan otan, mitkä kertoo, että se on varsin yksinkertainen. Se on hyvin simppeli asia. Ensimmäiseksi valo yhdistää. Valo yhdistää. Mitä sanoo Johanneksen kirjeessä sanotaan, mutta jos me valkeudessa vaellamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme Jeesuksen Kristuksen ja hänen poikansa veri puhdistaa kaikesta syntyä. Eikö ole selkeää tekstiä? Valkeudessa kun vaelletaan, niin meillä on yhteys sillä. Onko tämä epäselvä? Onko hämärästi sanottu? Tai jos me käännämme tämän sanamme tällä tavalla, mutta jos me pimeydessä vaellamme, niin kuin saatana pimeyden ruhtinus on pimeydessä, meillä ei ole yhteyttä keskenämme eikä Jeesuksen veri puhdista meitä kaikesta syntyä. Eikö näin ole asia? Väinöin. Niin. Siinä on vielä kolmaskin vaihtoehto. Niin. Se on se, että jos teillä ei ole yhteyttä keskellä, niin te vaellatte pimeydessä. No joo, siis tämä on eikö helppo myöskin näin sanoa. Siis valo yhdistää. Toinen asia on armo yhdistää. Ekleesia on armoyhteisö. Kaikki ovat armahdettuja rikollisia, uskovat ovat armolapsia. Aaro Leikkari on kirjoittanut mainion kirjan Armahdettu yhteyteen Kristuksessa. Armo yhdistää kaikki Jeesukseen uskovat. Ja me ehkä tässä vaiheessa, tai ennen pitkä otamme näitä armolauluja useammankin, ja niitä on hyviä lauluja olemassa. Ja sitten valo yhdistää, armo yhdistää. Ja sitten kolmas asia, onko se vähän yllättävää? Kaste yhdistää Raamatun mukaan. Kaste yhdistää. Sanotaan yhteen ääneen. Kaste yhdistää. Ja Raamattuhan kertoo tästä. Tämä kastetapa ei ratkaise mitään, mitä sanoo Raamattu Paavali Galatalaiskirjassa. Sillä kaikki te, jotka olette Kristukseen kastetut, olette Kristuksen päälle kukeneet. Ei ole tässä juutalaista eikä kreikkalaista. Ei ole orjaa eikä vapaata. Ei ole miestä eikä naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa Jeesuksessa. Onko vaikeasti sanottu yhtä hyvät? Kaste yhdistää, mutta ei kaste tapaa välttämättä, mutta Kristukseen kastettu, niin se on tullut yhteksi Kristuksen kanssa.
on pukenut Kristuksen päälle. Se on jännä juttu. Jokainen uskova ja Jeesuksen kastettu. Roomalaiskirje 6 kertoo tästä, kuinka me olemme Kristuksen kanssa kuolleet ja myöskin ylösnouseet hänessä. Siunattu kaste asia isolle. No niin, ja nyt tämän pitkähkön alkupuheen jälkeen, niin minä sitten annan puheenvuoron niin. Minä sanoisin yhden asian tuohon, mitä on sanottu 40 vuotta ihmetellyt uskovin keskellä. Puhutaan nyt lainausmerkissä uskovin keskellä. Niin, tuota, minkä takia, kun rakennetaan jonkin henkilön ympärille kulttiuskontoa, niin. Ja Raamattu ei käy muuta kuin yhdestä Jumalasta, yhdestä Kristuksesta, nyt kun tämä kulttiuskonnot rakennetaan henkilöihin ympärille, eikö silloin eripuraa kasva? Kyllä. Niin kuin näkyvissä uskontokuntiin ja kirkkoihin väliin. Kyllä. Minkä takia näin? Jokainen tietää, että ei joku yksi Jumala, yksi Kristus ja yksi pyhä henki. Tässä on semmoinen kysymysmerkki, jota on pennusta lähtien ihmeellinen. Tämä on tärkeä, jos tämä nyt päivitettäisiin tämä Paavalin sanota, sillä kaikki te, jotka olette Kristuksen katsottu, olette Kristuksen päälle pukenut, ei ole tässä juutalaista eikä kreikkalaista, ei ole orjaa eikä vapaata, ei ole miestä eikä naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa Jeesuksessa. Minä tämän suomentaisin, en tiedä rovasti Toivo Pentikäinen, yhtyykö tähän, mutta ei ole tässä luterilaista, eikä ole helluntalaista, eikä ole vapaa kirkollista, eikä adventista, eikä kaikki te olette yhtä Jeesuksessa Kristuksessa. Tämä on minun suomennokseni tähän ja en tiedä, voitteko tähän yhtyä, mutta tässä minä seison ja minkä muuta voi ja tämänkin sanan takana. Ystävät, hyvät, jos me annamme rovastille.